Tänään on sunnuntai 10.7. ja me ollaan täällä Vivaamossa Lohjalla avioliittoleirillä. ja On ollut tosi hyvä avioliittoleiri. Tänään tultiin ja 13. päivä. Tämä loppuu keskiviikkona. Mä näin tuossa. Kotkan. Mä istuin tuolla ruokalan terassilla ja kattelin, kun kotka lensi ylöspäin. Se lensi. Mä ihmettelin, että se oli tosi iso lintu ja mä ihmettelin, että voiko toi edes olla kotka, kun se koko ajan räpyttelee siipiään. Eli liikutteli siipiään lentäessään ylöspäin, kun mä, mä oon tottunut siihen, että kun kotka lentää, niin se liitää. Mutta tämä lens, se, se ei liitänyt, vaan se, se liikutteli koko ajan siipiään. Ja se teki sellaista pyöreätä ympyrää. Teki yhden ympyrän ja heti toisen ympyrän perään, kolmannen ympyrän, neljännen, viidennen, kuudennen. Ja jokaisella ympyrällä se meni vähän matkaa ylöspäin. Ja mä kattelin sitä siinä ja tulin siihen tulokseen, että kyllä sen täytyy olla kotka, että ei mikään muu lintu on noin iso ja noin ylväs. Ja sitten mä tajusin, että täällähän ei tuule yhtään. Että sen kotkanhan täytyy lentää sinne niin korkealle, että lopulta siellä yläilmoissa sen siipiin tarttuu tuuli ja sitten kun se sulkijaan vähän säätää, niin se voi lähteä sen tuulen mukana liikuttamatta siipiään, vaikka kuinka korkealle, ja lentää sieltä sitten liitään sinne minne ikinä tahtoo mennä. Ja mä tajusin, että. Tai ajattelin, että toihan on todella hyvä vertauskuva uskovan vaelluksesta. Kun uskovalla on tehtävä, niin uskova tietysti kasvaa siihen tehtävään. Ja se kasvu alkaa siitä, kun hän tulee uskoon. Ja mitä suurempi tehtävä uskovalla on, sen enemmän saatana vastustaa. Jos on joku tosi tärkeä tehtävä, siis oikein iso, vaikka olisi Elia tai Mooses tai Paavali, niin saatana vastustaa tosi paljon. Ja koska tehtävä on Kristuksessa, niin tehtävän tekijä, ei tee syntiä tässä tehtävässään. Ja koska tehtävä kattaa koko elämän, arjen ja juhlan, ei se tehtävän tekijä voi tehdä tahallista syntiä. Ja jos tekeekin, niin palaa takaisin Jumalan sanaan. Ja jos on lähimmäistään vastaan rikkonut, niin pyytää myös lähimmäiseltä anteeksi, kuten myös Jeesukselta, jotta voisi rakkauden kaksoiskäskyssä valtaa. Ja se kotkan lento sinne yläilmoihin ennen kuin tuuli tarttu siihen. Mä en tosin nähnyt, että tuuli tarttu siihen, koska mä istuin terassilla. Ja kun se lensi niitä ympyröitä sinne yläilmoja kohti, niin jossain vaiheessa siinä terassin edessä, ihan mun edessä, lähellä mua, kasvava puu tuli linnun ja mun väliin. Ja se hävisi sinne puun taakse. Niin se kotkan lento se, että se joutui tekemään sitä työtä tosi paljon, kunnes se pääsi sinne yläilmoihin, jossa tuuli tarttui sen siipiin. Oli vertauskuva paitsi luottamuksesta, myös siitä, kuinka kun saatana vastustaa, niin minkälaisiin ahdistukseen ja myrskyihin me joudutaan. Ja että se on oikeasti ihan kunnon työtä, jota me emme tee lihassamme. Vaan me teemme sen hengessä. Ja kun me teemme sen hengessä, niin se, niiden tekojen tekijä emme ole me, vaan Jeesus Kristus. Ja sen Jeesus ilmoittaa Jumalan sanassa. Hän ei syntiä tee. Hän ei tehnyt silloin, kun oli ihmisenä, eikä hän tee nyt. Ja mutta kun ihminen on heikko, niin. Ja liha kutsuu syntiin ja oma tahtokutsuu syntiin, niin ihminen välillä lankeaa, mutta nöyrä pyytää niitä anteeksi ja tekee niistä parannuksen. Niin se, silloin kuollaan omalle lihalle ja omalle tahdolle. Jumalan tahdon hyväksi, omasta tahdostamme. Ja se, kun se kotka joutuu tekemään sitä työtä ja työtä ja työtä, että se pääsee sinne ylös, oli vertauskuva tästä. Ja lopulta se nousi sinne taivaaseen. Mä en tosin ehtinyt nähdä sitä, kun se sai tuulta siipiensä alle. Mutta niinhän siinä on käynyt lopulta. Jos, jossain vaiheessa tuolla yläilmoissa tuulee riittävästi, jotta se voi levittää siipensä eikä enää tarvitse lentää. Ja silloin on tullut se tuuli. Sitä sanotaan, olkoon sitten vaikka pyhä henki tai Jumalan sanan no on molemmat korostettu kumpikaan ei puhu toistaan vastaan. Ja ihminen on alkanut luottamaan Jumalan sanaan ja se kantaa. Tuuli on tarttunut kotkan siipiin ja kotka pääsee lentämään. Ja tuolla keskusteluissa tänään Tuli keskustelussa sellainen asia, että kun me vaimoni kanssa riideltiin aikoinaan avioliitossa tosi paljon, niin ne meidän riidat siinä meidän avioliitossa oli vähän sellaista, kun me heitettäisiin kiukaalle, luun, kiukaalle vettä. Jokainen kiukaalle heitetty. kauhallinen oli löylyä lisää riitaan. Lisää löylyä. Ja kun lopulta meidän riidat alkoi vähenemään, me riideltiin kuitenkin pitkään. Kolme vuotta asuttiin erillämme, kun me mentiin naimisiin. Ja vasta kolme vuoden päästä päästiin muuttamaan yhteen. Niin se löyly alkoi jossain vaiheessa laskeutumaan. Ja se laskeutui, koska Jumalan sana laskeutui meidän riitojen päälle, koska me alettiin elämään parannuksessa. Me alettiin hakemaan lähimmäisen rakkaudellemme opit rakkauden oppikirjasta, eli Jumalan sanasta. Kaikki Jumalan sanan opit perustuvat rakkauteen. Ja kun me vaellamme sen mukaan, me vaellamme rakkauden kaksoiskäskyssä. Ja me alettiin pyytämään anteeksi toisiltamme. Ja antamaan anteeksi. Ja jos toinen oli loukannut, meillä ei onneksi ollut koskaan sellaista tilannetta, että toinen olisi loukannut toista niin pahasti, että ei anteeksi olisi voinut antaa. Mutta jos tällainen tilanne olisi ollut, niin me oltaisiin pyydetty Jeesusta apuun, että Jeesus toi loukkaus mua niin pahasti, että mä pystyin antaa anteeksi. Muuta sinä minun sydäntäni. Kun Kotkan uskovan tehtävä Kristuksessa on siis suuri ja saatana vastustaa sitä, niin saatana kutsuu koko ajan syntiin ja vie sen uskovan, mitä suurempi tehtävä uskovalla on, niin sen suurempiin ahdistuksiin uskova joutuu. Ja saatana pyrkii. Saamaan uskoman, uskovan ratkaisemaan nämä ongelmat jollain muulla tavalla kuin hengellisellä miekalla, joka on Jumalan sana. Tartu miekkaan, mutta unohda hengellinen miekka. Fyysinen maailma tarvitsee fyysisen miekan. Mutta meillä ei ole sota ihmistä vastaan, vaan henkivaltoja vastaan. Ja silloin se sota on myös hengellinen ja se käydään sillä ainoalla hengellisellä oppi, sotaoppikirjalla, kirjalla, joka on Jumalan sana. Ja kun me luotamme tähän Jumalan sanaan, josta me saamme oppimme myös rakkaudellemme, lähimmäisiämme kohtaan. Ja se on rakkauden kaksoiskäsky, kun me haemme Jumalan sanasta opit rakastaessamme lähimmäisiämme. Me rakastamme silloin ensimmäisenä Kristusta koska kuuntelemme häntä. Mitä hän sanoo, kuinka, me voisimme, kuinka, meidän tulee rakastaa lähimmäisiämme. Ja näillä opeilla rakastamme sitten lähimmäisiämme. Se on hengellinen sota. Saatanan henkivaltoja vastaan, joka tekee tekoja uskottomissa, jotka taas vainoavat meitä ja vihaavat meitä sen tähden, Kristuksen nimen tähden, eli sen tähden, että me haemme oppimme Jumalan sanasta. Tehköön saatana tekoja maailman ihmisten kautta, Kristus tekee tekoja meidän kautta, eikä koskaan toimi omaa sanansa vastaan. Kun Jeesus sanoo kaivolla naiselle, että joka tulee minun tyköni, hän ei enää koskaan janoa. On kyse vedestä, ja se vesi on Jumalan sana. Kun meidän riidat oli lujia Piritan kanssa, tai sanotaan ensin, että mitä Jeesus haluaa meistä tehdä? Jeesus tahtoo tehdä meistä vetten päällä kävelijöitä. Ja kun Jeesus tekee meistä vetten päällä kävelijöitä, me luotamme Jumalan sanaan, sillä se sana kantaa. Mutta jokainen uskova, jolla on tehtävä, aloittaa tehtävänsä kasvamalla siihen. Ja jokainen uskova on aluksi rannalla. Tulee veden äärelle. Ja tämähän ei kanna. Ja koska uskova ei osaa edes vielä uida, aloittaa uskova sen käsipohjalla. alkaessaan oppimaan Jumalan sanaa, hän alkaa tuntemaan Jumalaa ja hänen luottamuksensa kasvaa ja usko. Käsi pohjasta siirrytään uimaan. Luottamus on kasvanut ja vesi kantaa. Pian jaksetaan uida jo pitkiäkin matkoja. Mutta kun ne myrskyt voitetaan, jossa saatana on todella vahva, niin me olemme silloin heikkoja ja Kristus on heikoissa vahva. Me emme saatana, saatanalle mitään pysty. Mutta kun me voitetaan se malla Jumalan sanaan, on Kristus vahva meissä, koska me nöyränä vaillamme hänen tahdossaan, hänen totuudessaan pyhittyen, joka on Jumalan sana, niin se luottamus Jumalan sanaan alkaa kasvaa ja vesi kantaa. Ja meistä on tullut vetten päällä kävelijöitä. Ja tässä työssä on hyvin tärkeänä osana se, että saatana on vienyt meidät tosi koviin myrskyihin. Ja me ollaan selvitty siitä luottamalla Jumalan sanaan rukoilemalla Jumalan sanan mukaisia rukouksia Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle ja aina myöntäneet sen synnin, jonka synniksi olemme vaelluksessa, me tunnistaneet Jumalan sanalla synniksi. Pyytäneet lähimmäisiltämme anteeksi, kun olemme heitä vastaan syntiä tehneet, jonka todistaa meille Jumalan sana. Siinä tässä meidän uskon kasvussamme on siis hyvin tärkeässä roolissa ne myrskyt ja vastustus, jonka saatana meidän elämään tuo, kun hän pyrkii saamaan meidät luopumaan. Kun me voitamme nämä taistelut, me emme ehkä tee läpimurtoja, mutta saamme pitää sen, mitä meillä oli, kun taistelut alkoi. Me saimme pitää avioliiton, vaikka se oli jo lähellä ero, eroa, karjutumista. Meiltä on yritetty viedä lapset, meiltä on yritetty viedä koti, mutta me emme ole tehneet näissä taisteluissa syntiä, vaan pysyneet nöyränä Jumalan sanassa, vaikka kaikenlaisia ajatuksia on annettu. Ja ne taistelut on voitettu. Vielä on taistelu kesken. En viitit tässä nyt mainita, mikä taistelu. Mutta hyvin vakava taistelu, jossa paljon voidaan menettää. Mutta meillä on niin hieno taistelut takana, että me tiedetään, että tätäkään me emme menetä, jos me olemme nöyriä ja uskollisia Jumalan sanalle. Ja vaillamme siinä. Sillä Jeesus auttaa. Hän lähettää enkeleitä meidän avuksi. Kun saatanan enkelit on tullut riehumaan tarkoituksena tuhota Jumala, Jumalan palvelijan elämä ja saada hänet luopumaan. Ja jos ei se silti luovu, niin ainakin tuhotaan sen nykyinen elämä, missä se näyttää voivan ihan hyvin. Viedään siltä asioita, viedään siltä koti, viedään siltä perhe, viedään siltä avioliitto. Katsotaan kestääkö vielä. moni luopuisi, jos esimerkiksi menettäisi lapset. Jos lastensuojelu tulisi ja sanoisi, että todisteita on riittävästi, että lapset ei ole turvassa teillä. Ilman mitään syytä, vaikka olisi vaeltanut koko ajan Jumalan sanassa. Moni menettäisi siinä niin liikaa, että niin paljon, että avioliittokin menisi rikki. Tipahtaisi tyhjän päälle. Saattaisi alkaa juominen. Ja sille tielle saattaisi jäädä. Paavali opettaa meitä niin, että en minä katso sitä. Hän puhuu pelastumisesta. Hän, hän ei katso pelastuneensa jo nyt, kun hän on täällä ihmisenä. En minä katso sitä jo saavuttaneeni, vaan jos minä ehkä pääsen mukaan ylösnousemukseen. Ehkä. Paavali myönsi, että hän pystyy luopumaan. Ja näissä taisteluissa minunkin on täytynyt myöntää se, että vitsi, jos, jos näissä olisi saatana voittanut, niin kyllä Jeesus olisin saattanut luopua. Minä en tiedä. Minä en tiedä, koska niin ei käynyt. Saatana ei voittanut. Mutta jos olisi voittanut näistä jonkun näistä taisteluista. Minä en Jeesus tiedä, olisinko jaksanut enää uskoa sinua. Olisin saattanut valita saatanan tarjoama helpomman tien ja palata entiseen ja ruveta narkkaamaan ja jäädä sille tielle. Haistattaa sinulle pitkät. Minä myönsin tämä ja myönnän tässä näin ihan rehellisesti nyttenkin. Se on täysin mahdollista. Se oli Paavalille mahdollista ja se on minulle mahdollista. Se on kaikille teille mahdollista. Miettikää omaa elämänne. Jos teiltä viedään työ ilman, että te olette edes syyllisiä siihen, että mi mistä teitä syytetään. Jos teiltä otetaan nyt te virka pois ja palkka pois ja teidät heitetään työttömyyskortista ja sieltä ette pois pääse. Teille jää velat maksettavaksi, joita te ette enää työttömänä tyhjä taskuna voi enää maksaa. Menisikö avioliitto? Saattaisi mennä. Kenelle ne lapset jäisi, jos teillä niitä on? Todennäköisesti vaimolle. Tai miehelle, jos sille jää työ. Saattaisi usko alkaa rakoilemaan. Saattaisi alkaa alkoholi kiinnostaa. Mutta Jeesus ei hylkää omansa, joka hänen sanassaan vaeltaa. Jeesus lupaa auttaa. Hänkö unohtaisi? Hänkö hylkäisi nöyrän? Ei, vaan kasvattaa jokaisen nöyrän luottamaan häneen yhä lujemmin ja lujemmin ja tekee meistä vetten päällä kävelijöitä. Mutta se alkaa käsipohjasta. Sitten opimme uimaan. Ja sitten opimme kävelemään vetten päällä. Mutta se vaatii taisteluja. Se vaatii sen kotkan lennon, jossa se joutui hartiavoimin lentämään yhä korkeammalle ja korkeammalle ja korkeammalle ja korkeammalle. Jotta sai tuulta siipiensä alle. Korkeammalle, korkeammalle, korkeammalle jotta saa tuulta siipiensä alle ja silloin me joudutaan turvaamaan Jumalan sanaa nöyränä myöntäen synti synniksi niin kuin Jumalan sana se meille ilmoittaa tunnistaessamme synnin Jumalan sanalla synniksi meidän vaelluksessamme me myös tunnustamme sen ja pyydämme anteeksi niin lähimmäisiltämme kuin Jeesukseltakin, jos lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet. Jumalan sana on rakkauden käsikirja. Joka ikinen oppi Jumalan sanasta on oppi siitä, kuinka meidän pitää rakastaa itseämme, Jumalaa ja läheisiämme. Se on rakkauden kaksoiskäsky. Se on myös oppikirja, kuinka käydä sotaa, sillä meidän sota on henkivaltoja vastaan. Ja se käydään rakkauden oppikirjalla, sillä se sota on hengellinen. Minä rukoilen Tosi useasti, että Jeesus pidä meidät nöyränä. Ja minä kiitän rukoillessani tämän rukouksen, että kiitos Jeesus niistä taisteluista. Että ilman taisteluita mä olisin ylpistynyt. Minä olisin Jeesus ylpistynyt, jos niitä taisteluita ei olisi, jossa minä olen heikko. Kun minä en mitään mahda. Kun vastassa on liian isot voimat. Vastassa on... Auktoriteetteja, joilla on valta viedä koti, joilla on valta viedä lapset. Se on pelottavaa. Ja mä oon rukoillut Jeesusta, että Jeesus, rakas, etkö sinä kuule, kuinka palvelijasi täältä pimeästä sinun nimeäsi huutaa? Etkö sinä kuule, etkö sinä näe, kuinka mä, kuinka mä olen täällä hädissäni ja peloissani? Etkö sinä näe, mitä maailma täällä aikoo tehdä sinun palvelijoillesi? Ja pyhä henki kosketti minua tämän rukouksen aikana. Ja mä ymmärsin, että kyllä, Jeesus näkee. Niin kuin tiesin sen tämän rukoillessanikin. Mutta mä olin niin ahdistunut ja yksin. Ja mä tiesin, että kyllä se Jeesus auttaa. Ja seuraava rukous olikin jo, että Jeesus, minä tiedän, että sinä kuulet. Minä tiedän, että sinä näet. Eikä enää ahdistanut niin paljon. Kun Jeesus oli yksi ristillä, roikku siellä. Hän huusi isälleen, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Ja tähän tilanteeseen morsian joutuu täällä. Me elämme lopun aikoja ja Jeesus on tulossa hakemaan omansa. Ja meidät viedään niin pahaan rakoon että morsian huutaa, tule! Se sanotaan ilmestyskirja ihan viimeisissä lauseissa. Morsian huutaa, tule! Ja morsian huutaa, tule! Vain siksi, koska se vaellus täällä on käynyt morsiammelle jo lähes mahdottomaksi. Siksi morsian huutaa, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? sydämessä kuitenkin usko, että Jumala ei ole meitä hylännyt, vaan me olemme niin yksin, niin yksin, niin suuressa ahdistuksessa. Että siltä se tuntuu ja me ollaan vaan rehellisiä rukoillessamme. Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ja se Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? On itse asiassa rukous, jossa me huudetaan, tule Jeesus jo, me emme pärjää. Tule ja hae omasi. Morsian koetellaan. Ja morsiammesta poistetaan. Kuona, kuollut paino, lyijy, kaikki tahrat. Ja ne kaikki edustavat syntiä ja pimeyttä. Morsiamme ei kuulu kuin nöyrä. Jumalan tahdossa vaeltava, kuuliainen Morsian. Siksi Morsiammesta useimmat luopuu, kun laittomuus pääsee valtaan. Ja useimpien rakkaus kylmenee. Se rakkaus kylmenee rakkauden oppikirjaa kohtaan. Jeesusta Kristusta ja rakkauden kaksoiskäskyä kohtaan. Ei enää välitetä siitä niistä opeista. Ei välitetä, että siellä kerrotaan, kuinka meidän pitäisi rakastaa Jumalaa. Kuinka meidän pitäisi rakastaa itseämme ja läheisiämme. Aletaan järkeistämään asioita. Ja yhtä äkkiä me saammekin tehdä syntiä. Ja olemme lähteneet kävelemään laveaa tietä. Ja kaikki ne lupaukset, joita vesi meille lupaa, joka on siis Jumalan sana on poissa. Jeesus tahtoo tehdä meistä vetten päällä kävelijöitä. Jeesus tahtoo, että me luotamme häneen. Ja hän ei voi luottaa uskottomaan palvelijansa, sillä itseään hän ei saata kieltää. Hän ei voi kieltää omaa totuuttaan, hän ei saata valehdella Jumalan sanassa. Hän seisoo aina sen ilmoituksen takana, koska se on tullut suoraan hänen sydämeltään. Meille, ohjenuoraksi. Kuinka seurata Jeesusta Kristusta, meidän Herramme, joka sanoo Johanneksen evankeliumissa, sen suurempaa rakkautta ei ole kellään. Kuin että antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos te teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Ja tehdessämme näin, me teemme uskon tekoja ja niitä tekoja emme teemme, vaan Jeesus Kristus meidän kautta. Kun meitä ei tuomita meidän te kun me meidän ei me emme pelastu meidän tekojen, omien tekojemme kautta. Se ei tarkoita sitä, etteikö meitä tuomittaisi meidän tekojemme kautta. Kun Jos me tahdomme olla Jeesuksen voimallisessa käytössä, me annamme hänen toimia elämässämme, arjessa ja juhlassa. Ja Jeesus ei koskaan tee, ei puhu, ei toimi, eikä hyväksy mitään sanansa vastaan. Siksi mekään emme saa tahtoa tehdä tahallista syntiä. Vaan jos syntiin lankeamme, me myönnämme sen koska Jumalan sana, pyhä Jumalan sana, se meille on synniksi ilmoittanut ja synnin palkka on kuolema. Me pyhitymme Jumalan sanassa ilman pyhitystä ja lähimmäisen rakkautta. Ei kukaan ole näkevä Herraa. Jeesus rukoilee Johanneksen evankeliumissa. Pyhitä heidät totuudessa sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Totuudesta, rakkauden oppikirjasta, hengellisestä sota, sotaoppikirjasta me löydämme ne käskyt, kuinka meidän tulee rakastaa Jumalaa itseämme ja läheisemme. Eli vaeltaen rakkauden kaksoiskäskyssä. Mitään siitä pois ottamatta, mitään siihen lisäämättä. Myöntäen joka sanan totuudeksi. Eli tahtoen vaeltaa siinä sataprosenttisesti. Ja kun me siitä poistumme, me pesemme jalkamme ja palaamme sinne. Ja kukaan meistä ei pääse taivaaseen synnittömänä. Kukaan meistä ei kukaan tunne jokaista syntiä, joka Jumalan sanassa ilmoitetaan. Mutta jokain selle pyhähenki voi ne ilmoittaa. Mutta kukaan meistä ei silti taivaaseen mene synnittömänä. Jokaisella on kuollessaan tai tempaukseen mennessään. Sellaisia syntejä, joita me emme synniksi tietäneet. Ja Jeesus ei tuomitse meitä ymmärtämättömyydestä, mutta ymmärtäen tieteen tahtojen ja tahallisesti tehdystä synnistä, josta emme tahdo luopua edes hänen tahtonsa hyväksi, Hän tuomitsee sillä olemme aloittaneet saastumisen ja pidämme itseämme viisaampana kuin Jeesusta Kristusta. Ja sanomme, että sinä Jeesus ja Pyhä Henki valehtelette raamatussa. Minä saan tehdä näin. Saastuminen on siis kattanut koko elämän. Meistä on tullut itsemme korottajia. Yhdestä synnistä, josta emme tahdo luopua. Yksi ainoa synti. Ja siksi se kotka, kun se lähti lentämään sinne ylöspäin, joutui tekemään niin paljon töitä, koska tämä sattuu meidän lihaan. Tämä sattuu meidän omaan tahtoomme. Me emme tahdo tehdä sitä. Mutta jos me tahdomme seurata Kristusta, me teemme sen. Me pyydämme lähimmäiseltämme anteeksi, kun olemme häntä vastaan rikkoneet myönnämme Kristukselle, että olemme tehneet syntiä ja pyydämme anteeksi. Täällä kansan raamattuseuran avioliittoleirillä. Tämä on muuten hienoa, mutta en muista, onko tämä nyt neljäs avioliittoleiri, jossa me ollaan. Ja suosittelen näitä kaikille. Nämä on ollut meidän avioliitolle isona apuna. kysyttiin iltapalaverissa, että kuinka me voisimme rakastaa lähimmäisiämme. Siellä oli lapsia mukana ja se oli sellainen iltahartaus, jossa, joka oli lapsille tehty. Ja siellä vastaukset oli sellaisia, että hyviä tekoja voisi tehdä. Ja Jumalan sanan mukaan meidän pitää taas rakastaa niin kuin Jeesus meitä rakasti. Rakastakaa toisianne niin kuin minä teitä rakastin. Tämän käskyn minä annan teille. Rakastakaa toisianne. Ja silloin me rakastamme heitä niin kuin Jeesus meitä rakasti. Synnyttömästi. Ja jos syntiin lankeamme, me myönnämme sen ja pyydämme lähimmäiseltämme anteeksi. Ja jos he, me, he meitä vastaan syntiä tekevät, me annamme sen anteeksi. Ja jos emme pysty, me rukoilemme Jeesusta muuta sinä minun sydämeni. Ja näin me vaellamme rakkauden kaksoiskäskössä. Kuinka me voisimme rakastaa itseämme? Ja taas siellä vastauksia oli, että voisi syödä hyvin ja urheilla ja pitää itsestään hyvää huolta. No Jumalan sana taas on sitä mieltä, että älä syntiä itseäsi kohtaan tee. Jokainen voi miettiä, mitä sellainen voisi olla. No ihan mitä vaan, jos sä vahingoitat itseäsi. Eli lähimmäisen rakkaus ja itsensä rakastamiseen löytyy säännöt Jumalan sanasta. Ja sitä paitsi kun me tahdomme seurata Kristusta ja tahdomme ikuisuuteen hänen luokseen, niin itsensä rakasta, hengellinen itsensä rakastaminen on myös sitä, että emme rakasta lähimmäisiämme synnillisesti. Ja kuinka me sitten voisimme rakastaa Jumalaa? No koska Jumala rakasti ihmisiä niin paljon, että antoi ainokaisen poikansa meidän tähtensä, että jokainen, joka häneen uskoo, ei hukkuisi. Niin mehän tietysti rakastamme niin kuin poika sanoi, että meidän tulee rakastaa. Me rakastamme läheisiämme hei, hänen opeillaan. Ja silloin me rakastamme Jumalaa koska rakastamme läheisiämme niin kuin hänen poikansa meitä rakasti. Eli synnyttömästi. Näin me vaillamme rakkauden kaksoiskäskyssä, Rakastan ensin Jumalaa ja hänen opeillaan itseämme ja läheisiämme. Kiitos Jeesus. Amen. Kaunis auringonlasku. Tekis mieli vieläkin puhua jotain. Mutta tässä on niin hyvä olla nyt. Aamen.